Welcome to the Titan Station Church of Unitology. We're glad you've come to visit our sanctuary and place of light and hope. Our tour guides are looking forward to showing you the best of our beliefs and what a meaningful and enlightening impact we can have in your daily life. There is, of course, no obligation of any kind with this tour. Kindly remember to stay with your tour guide at all times. Someone will be with you shortly. Ja mä toivon, että teillä on kirjaimellisesti, että joku tulee mun kanssa tänne niin ihan tuota pikaa, koska mä mielellään haluaisin olla yksin. Siinä on aika näästi, että sanois audiologi. The cathedral reported two pressure equalization cycles during services last Sunday. The first was minor and only blew some candle flames around, giving Pastor O'Brien a much-needed, if unexpected, boost in his sermon. The second cycle was more harsh, resulting in a pressure snap that popped people's ears and sent several to medical. That was not needed. Okay. Ja mä nyt joudun varmuuden vuoksi teidät tallomaan. Tiedän, se on aika... Se on niinku liikkua näin eteenpäin. Kyllä. Oh yeah. Okay. Sairasta touhua tää. Joo. Täällä vitu niin irtojalkoi joka paikassa. Tietää, että Isaac on käynyt siellä. Nyt mä otan kyllä Javelin Gunin. Koska mä oon nyt testaa tätä johonkin. Ja ottaa ton selle. Okei, meillä on 5 panosta. Tonne me ei päästä. Administration. Clergy. Welcome to the Unity Hall. The magnificent library holds copies of the church's most sacred texts and is a regular meeting place for the Unitology scholars as they debate the glorious mysteries of the Black Marker. Note the intricate details of the stained glass roof, forged from the hand-filtered sand of Titan itself. Yo. Hello. Joo, kyllä se pari panosta vie. What? Oi! Tää on nice tykki, mut mua häiritsee tuo tosi seikka, että se vie ne pari panosta. Tuon sähkötykseen tai että se niin, käyttää toisen panoksen. Mun mielestä se on aika hölmö. Lain räksä, en mä halu niitä. Koska mulla ei oo sitä asettaa. Okei. Yks takaa. Perkele lepakko. What? Where? Missä? Siellä! Okei. Tulkaa sit porukalla, niin mä saan sen yhden siistin pinon. Se meni ohi! Saatana lepa! Okei, Hansa pystyy. Sieltä tulee seuraava. Ja sähköä. Riittääkö? Riittää, mutta ei tapa. Ei osu, se kimpos nyt ihan hukkaan. Mitä helvettiä? Piru vie, tää jotenkin tuntuu, että näin niinku osu aina. Ei jää kiinni. Kato, näitä on pappeja. Oh shit. Small medpack. Mä nyt otan yhden, koska nyt mulla on vasta niinku heltti täynnä. Kaksi vielä, tai kaksi vai kolme. Kaksi packia. Ja onko mun niinku spierit siinä? 4 spieriä enää. Mä nyt en oo varma, oliko tuo ihan hyvä ostos loppupeleistä tuo spear gun. Okei, sä nouset, et nouset.
Wow! Oh! Okei, nyt lähti jotain. Okei, tänne se. Ohi, perkele. Oi, ota siitä. Pappia syliin. Nyt on tikku. Tulee tällä tyyppi, joka nousee. Se huusaa ainakin. Voi. Jossain oli jotain, siin. Javelin Spears! Ladataanpa tää saman tien. Varmasti... Ei perkele, mä painoin väärää nappia. Mulla oli... Mun vasti oli hukassa, mä painoin kuuta, eli mä otin medpackin. Kyllä otin. Todella hieno. One... Take us all. Ja tota noin, niin sit lähdetään sinne päin. Menemmekö ihan mun tänne? Okei. Up on the way! Ei nyt hirveen pitkälle menty, mutta... Mä otan pitkästä aikaa taas. Oon mä melkein taas painoin kuuta. Tuo on kyllä vähän vaarallinen tossa. Varsinkin jos on näppäimet vähän sekaisin tässä välillä, niin... Täältä nyt päästään niinku... Joo, okei. Aivan. Eli se oli vähän sellainen, no saadaan ainakin yhtenäistä auki tuo setti. Ja täällä jotain samannäköistä. Nope, joten tänne me mennään. Joo, sitten tulee se vitu monstereita, niin... Ne ei koskaan kerro sitä niinkun... Okei. Sä tarjoat sitä kasista. Mä en ole varmaan tykkäämään siihen. Mitä mennä tonne? Mä en tiedä, mitä nää on. What? Okei, se vaan niinku aukes siitä. Tää on mikä? Tää on niinku tällainen aivopesuhuone. Näin käy, kun sitä koittaa. Text log. Katsotaan on naista. Recruit test result. Indoctrination test phase not one. Result on Chase Milham. Desire the social below. Long high. On assertiveness low. Gullibility, low, tolerance of ambiguity high, intelligence low, intelligence high, translation test low, self-confidence high, research of meaning low, awareness of group influence and individuals high. This subject is highly unlikely to stay. Please replace the beams for the observation center door in the junction panel.
Vandalism in the church is not permitted. System of the Titan requirement section and infinite mission. But not book for future earnings against him. Okei. Okay. Eli onko näillä meistä näitä rekrytointia varten jotain juttuja? En ole varma. Ai se rauha. Vaan tallotetaan laukkua tai laatikkoon. Hirvee meteli. Käydä hakkeroimassa tää. Se on. Siis vuoksi. Siinä onko se siinä? Aa. Pidän sen toistaiseksi tossa. Pitääkö mun viedä se jonnekin? Saanko sillä? Siinä. Okei, nyt tuo avautuu. Mut se jää hakkaamaan noin. Mut nyt tää meni kiinni. Wait a minute. Päästäänkö me... Ei päästä ulkokauttakaan. Onko siellä on toinen? Alright! Oi! Toi! Saatana vietä. Mene. Okei. Okay. Mene. Joo. Isaac ei mitään hätää. Kaikki on ihan hyvin. Ellei jopa paremmin. Safe station. Miksei? Koska tallentaminen on jees. Accept. Override. Hello. Sieltä on Schematics. Security suite. What? What? Oh! Hello. Mihin meni siihen? Plasma merge. Oliko täällä vielä jotain? Ei taida olla. Ai sä järjestelet. Uuteen uskoon. Sit sukelletaan. Käytäviin. Ilmastointikanaviin. Toivotaan parasta. Ei ole ketään tai mitään. Tää on ikävä, kun tää jättää tälle. Oi! Mene pois! Oh god! Sä... Niin sä painit itses kanssa, ota rennosti. Ei mitään hätää, Isaac. Ei mitään hätää. Saatana Nicole, mene pois mun päästä. Power node. Tulee sellainen hiki, kun joutuu hakata ihan tosissaan. Mut joo! Ei siinä, eteenpäin. Hello. Ah.
plasmakutterin vateja. Se paskaksi tää auki. Täältä päästään, me päästään tänne. Kyllä. Joo, mä oon tullut tsekkaa vielä, että mä varmasti tiedän. Aivan, joo, mä oon tänne täällä luokkahuoneessa, kyllä. Tän mikä nyt olikaan, niin tänne me mennään. Tuolta me tultiin, niin tonne me mennään. Ui saatana vähän. Säikähin tota ovea. Se on täysin normaali myös. Hello? Mä näin sut siellä. Tää on todella... pimeä paikka. Huusko joku jotain? This place is dark as... Mitäs that mean? Talotaan näitä ja toivotaan, että saadaan small medkit vaikkapa. Tässä on pieni taistelun tunne on vähän niin kuin käsillä. Meidän tilanne nyt on se, että meillä on 2 medpackia, panoksi kutterin hyvin, javeliniin vähän huonommin ja pulssiin hyvin. Plus, että meillä on inventori tää, no pitäis olla shoppi. Mä voisin periaatteessa backtrackata, että siellähän oli se store ja me nyt kyllä päästään tänne taakse, mutta me nyt kuitenkin samaan aikaan, kun mä sitä suunnittelen, mä menen hissillä alas eteenpäin, eli jätetään se sitten siihen. Hello. Täällä ketään. Kyllä näin, että joku täällä juhlaksi. Skarppina. Jättäkää nyt rauhaan nyt, come on. Onks se vaan niin helppoa kävellä tuosta tonne? Simpulas tää. Siksi mä kierrän täältä. Koska mä oon ovella. In the church, it broke the door. Hang on, I'll try to override all the gates in the area. Hey, there's something out here too. Joo, niin on. Niin on. Jotain täällä. Okei. Tuttu turvallinen pulssikivääri. Se ei petä eikä jätä. Mä menetään keskelle. Okei. What? What? Siellä on joku. Okei, sä et kuollut. Selkä seinään vasta. Teitä on paljon lataa. Se on nopeita. Mutta torso. Come on. Nyt on liian lähellä. Otat sen siitä. Se on käsi. Siinä on terävät kynnet. Mä en pelkää käyttää sitä. Get your ass over here. Okei, sut siellä. Come on, Dina, koska tahansa.
Ovet auki. Ovet auki. Kemisti. Tää mä uskon, ei oo tappava, tää on vaan joku reisi. Se ei ollut sitä. Tuo! Dana, you there? Isaac, I can't unlock the elevator. Can you do anything from your rent? Let me see what I can do. Okay, once you're through, you'll go through the funerary ring of the church and down into the crypt. It's very important you not disturb. Hello? No. No, Urtab can't jam it in here. Not in here. Dana! Dana! Important that I want. Okei. Eli on erittäin tärkeetä, että mä en tee jotain. Mikä on ihan jees. Ne oli kyllä aika häijyn näköisiä tyyppejä. Okei, okei, siellä on. Katsotaan. Siitä jätys vielä viimeinen. On. Siinä. Okei. Okay. Onks nähtävästi tän? Joo joo, okei. Okay. To the elevator! Elevator. Täällä ainakin kuulostaa kohtalaisen. Node, kiitos. Monta mulla näitä on? 17 varmasti. 4! Mitä helvettiä? Oh yeah! Mä voin niinku upgradea ihan mitä tahansa niin paljon kuin mä haluan. Unlimited power. Listen. Welcome to the Basilica. The hauntingly beautiful hall serves as the starting point for many of our formal ceremonies. Its architecture is rich in symbolism, and the stained glass ceilings are forged from no less than the sands of Jupiter's long-lost moon Io, making them nearly priceless. Enjoy the light and the love this room offers, as many have done before you. Mä uskon, että se ei tarjoa noita elementtejä. Medium medpack. Kiitos. Tervetuloa joukkoon. Mun rupee kyllä pulssista loppuun padit, joten me siirretään taas kutteriin. Tää vittu ottaa saman tieto javelin, niin kun siihenkin nyt löytyy. Löytyy patee. Se on se pikkasen tosiaan niin vedelleen harmittaa tuo, että se käyttää näitä panoksia liikaa. Mutta ihan hauskaa se kuitenkin. Ja tota noin, siellä ois tollanen. Sen avataan se ja katsotaan mihin päästään. Päästään tukempasta tänne. Tuolla on reading room, aivan, okei. Okay. Eli meillä on edelleen se kyllä tarjoaa mahdollisuutta mennä sinne storeen. Eikö se store pitäisi olla ihan jossain tässä? Store. Kyllä. Nyt mä kyllä käytän sen mahdollisuuden, että mä menen sinne. Get the fuck out. Me saadaan pikkasen inventoriin. Security suite. Mä en tiedä mikä helvetti tuo, mutta eikö se varmaan selviä. The security suite grants unique functional to wearer. Weapon bonus. Pulse rifle receives. Okay, purchase guarantee the minimum of 15 inventory slots. Your rig retains the upgrade number. Okay. 20 tonnia. Meillä ei ole 2 tonnia itselle, mutta kyllä me nyt uusi puku otetaan, koska puhut on jees. Sitten taas sinne metallimusiikki soimaan. Taustalle. Isaac ottaa gear upia. Suit up, niin kuin Barney sanoo. How I met your motherissa. Oh yeah. Yeah, we
Already. Ihan siistin näköinen kyllä, täytyy sanoa, joo. Pikkasen on tota noin niin enempi potkuu tässä kyllä. Meillä nyt on 2 000 enää cash money, mutta tota noin. Otan F-llä mennä inventoriin ja... Mä myyn nää line rackit, koska mä en nyt niitä tällä hetkellä tarvi. Mä niistä kyllä hirveesti... Tai se olisi kyllä nyt jonkun verran sai. Ja tota noin, joo. Olemme itse saatu niinkun... Ei, meillä on saatu... Niinku pulssiraundillekaan vielä tota noin niin... Safe. Engineering suite. Eli mä voin vaihtaa näitä pukuja sitten, okei. Purchase guarantee minimum 10 inventory slots and 5% armor. Your rig retains the highest upgrade of armor inventory. Alright. Eli nää pikkasen eroaa nää puvut toisistaan ja... Täällä nyt saatiin ainakin 15 slottia tota noin, niin, ja armor on 10%, kun tuossa äskemmässä se oli 5%. Mutta ilmeisesti sitten tämän upgrade ei taida olla niin hyvä, mitä tossa tota noin. Tsekataanpa. En tiedä, kyllä se aika hyvältä näyttää kyllä tässäkin. Taidettiin saada pulssikivääriin jonkunnäköisiä lisäpointseja. Tän myötä. Nyt mä haluan kyllä stasista. Mä lyön tohon yhden. Ja mä lyön tohon yhden, niin se saan yhden slotin lisää periaatteessa. Missä on charge? Seuraavasta charge. Eli onko se ilmeisesti latautuminen? Eikö se jonkun verran pitäisi latautua itsekin? Okei, mulla jää 2 nodea itselle. Mut sit taas jos mä tätä rigiä päivitän, niin ne päivitykset ei tuu siihen engineer-suittiin, eihänkö ilmeisestikään. Joten nyt on vähän sanonut, että mitä rigiä kannattaa ruveta päivittää. Joten mä en vielä päivitä tätä ollenkaan. Sitä voi laittaa kommenttia noista puvuista, että mikä on sellainen puku, mitä kannattaa ruveta päivittelemään. Javelin gun. Increase the damage for this item by 12.5 points. Se on tarkkaa homma. Mä nyt todennäköisesti tuun tän aseen pitämään, koska mä nyt tän ostin jo. The damage of alt fire. Kun mä mietin, että tuleekohan jossain vaiheessa ne upgrade mahdollistikin, että se altfire ei sitten veisi niinku patia. En tiedä, mutta mä otan tohon altfireen yhden pointsin ja mä jätän yhden noiden itselle nyt taas ihan sen takia, että... Jos sattuu sellainen... Mä olisin periaatteessa kyllä savein napata nyt, kun on tehnyt nuo päätökset tuossa. Niin... Ei tuu sellaista... katuumasta siitä sitten, niin se nyt on tehty ja näillä mennään. Sitten lähdetään eteenpäin. With my javelin gun! Every day I'm javelin. Ja me mennään, ei mennä sinne, kun mennään bench slave station. Mennään sinne. Kuka sille huutaa? Attention! Please be quiet when observing the funerary rituals of the church. Flash photography and holographic imaging are not permitted inside the church. Thank you for your compliance. In we go. We gather now to pay respect to the bodies of the dead. Those who have been fortunate to be called ahead of us. Their bodies and souls are now in the protective custody of the church. Yep. Okay. Oi! Oi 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 oi! Mikä helvetti sä oot?
Ja nyt on selässä, nyt on selässä, nyt on selässä, nyt on selässä, nyt on selässä. Come on, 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 come on. Ja nyt tulee miestä, nyt tulee miestä. Ja sit ota helttiä, hakkaa saatanan. Come on, come on, get your ass off. Mä käytin kaikki mun medpackit tossa äsken. Ja mä jäädyn hieman. Perkele vielä. Tää on näitä keihäitä kyllä tarjolla. Mä käytin sen yhden, mutta niinku... small medpack. Mä kyllä käytän sen saman tien. Se, siis mun smallit on kyllä ihan useless, täytyy sanoa. Se oli sama ykkösessä. Niistä ei niinku kostu juuri mitään. Mitä mä otin? Hakkanu yhtään kattaa. Mä tähtäisin kredittejä. Ääni oli ainakin sama. Tosi röyhkeet viedä kredittejä, mutta minkäs teet? Crypt Access. Tuntuu, että pulssi ei ole hirveän hyvä itsessään niin kuin irrottamaan noita raajoja. Mikä toisaalta makes sense aika hyvinkin. Mä otan kyllä javelin tässä vaiheessa. Call. The elevator. Down we go, nähtävästikin. Viimeiset kahvit siitä, kupista. Mä oon kehkentynyt tuonne kunnon otsaan, kypärän myötä. Sankari otsa. Tämmönen syvä. Joo. Tän siisti näkö nyt näkee justiin noin. Valaisuuden, tai valoisuuden valot, mitä ne on. Sitä pientä efektiä tuohon ruutuun, se on siisti näköinen kyllä. Open up! Chapter 5. Ja mä uskon, mä otan siihen tallennus. Mä uskon, me varmaan lopetellaan siihen tällä kertaa. Se on se juttu. Ja nyt mä tallen tuohon ylös, niin mä tiedän sitten ensi kerran ladata siitä. Ja näin se menee. Eli siihen otetaan save ja tota noin, niin... Joo! Varsin mielenkiintoisissa skenaarioissa tää lähtee käyntiin. Ja tosiaan niin kuin olen maininnut, niin ei tää hirveän paljon oo pelillisesti lisännyt uutta tuohon ykköseen, mutta mä tykkäsin, ykkönen toimi erittäin hyvin, sitä oli mukava pelata. Tää on pikkasen, mä en tiedä näkyykö se ruudulla, mutta se tuntuu ainakin näin ohjaimessa tai näppishiiressä. Niin tää pelattavuutta on hiottu jonkun verran. Tähtääminen ja kaikki muu on huomattavasti sulavampaa. Tätä on mukava pelata. Tarina on ihan mielenkiintoisen oloinen tässä vaiheessa ainakin, ja katsotaan päästä myös jossain pois, ja tavataan itse asiassa tuo Dina sitten, että se niin meillä olisi niin päätarkoituksena tässä. Muutama uudenlainen monsteri, ja tuo Javelin Gun vaikuttaa ihan hauskalta, vaikka se nyt tosi vähän harmittaa, että se vie noita pateja, varsinkin tuo Alternative Fire, Alt-Fire siinä vie yhden slotin myös, tai yhden panoksen, yhden keihän, missä ei ole mitään järkeä. Mut ehkä me saadaan upgradeattua se paremmaksi. Ja tosiaan noista puvuista kannattaa pistää vähän viestiä, että miten nuo rigipäivitykset, onko ne yhtenäiset vai tuleeko ne nimenomaan pukukohtaiseksi. Mikä on sellainen puku, mitä kannattaa. Toki ei siis varmaan kannata spoilata, että joo, sieltä tulee sellainen tosi siisti puku, mitä kannattaa pitää, että se on sen smokki. Mut niinku sellaista pientä osviittaa vähän valaisee, että miten tota noin, noiden pukujen kanssa kannattaa pelailla. Mutta tota noin, niin... Joo, ei siinä sellaista sen kummempaa. Tällä kertaa lopetellaan tähän. Kiitoksia oikein paljon seurasta. Minä olin Merkuri ja tämä oli palanen Dead Space 2. Ja tätä ennemmin tai myöhemmin, varmaan ensi viikonloppuna sitten pelaillaan uudemman kerran hieman lisää. Ei muuta kuin oikein hyvät jatkot vaan kaikille, ja se on. Moi moi! Moi!